Tervetuloa uuden videon pariin. Jälleen kerran mennään tänne TH13-kylään. Onpas täällä kaikki viinos. TH13-kylään, tuokin on viinos. Hyvä säätää. Olette tottunut tähän. Tuolta. Noin. Tähän TH13-kylään, niin. Tuolla pommi valmistui ihan justiin. Mä oon farmannut darkit ihan täyteen ja kullatkin on lähes täynnä. Ja tänne labraan mä pistin nämä hiilerit. Mä tiedän, näytinkö mä sitä jo edellisellä videolla. Mä pitkään sitä pohdin, että oli noin wallbreakerit, oli hiilerit. Ja sitten oli täällä darkki päässäkin jotain miettinnässä. Mutta nyt on raksa vapaana. Siivoillaan vähän tonttia täältä ja samalla mietitään, mitä me tehdään. Tai mitä tässä nyt on mietittävä. Mun mielestä on aika ilmiselvä se juttu, mitä tässä nyt tehdään. Tässä tehdään niin, että laitetaan queeni uppiin. Sitten toi kulta. Sitä meidän pitää vähän miettiä. Mikä täällä on muuten treasurein tilanne? Ihan ok. Ja mikä on raksatilanne kahden päivän kuluttua? Vähän mietityttää, mitä tässä nyt. Se oli viimeinen nurmi. Mutta lyödään nyt ainakin toi queeni uppi. Se meidän pitää avata heti. Me ei voida sitä jättää. Tää makoilee. Lyödään noin ja tonni kemiä. Kerta täällä on CV:llä suorat meinos. Me ei voida sitä vain jättää makoilleen. Sinne tuli yksi leveli. Sitten mietitään tää treasury-juttu. Pitäisikö meidän tyhjätä se? Sieltä tulee taas darkkia aivan pipon. Ei aivan tullut 6 miljoonaa. Ui vitsi. Ellut jäi vajaksi. No, me tehdään joku elluuppi sitten seuraavaksi. Ja pitäisikö meidän lyödä nyt tällainen iso defu täältä? Katsotaan vähän tätä jonoa. Siellä on Eagle Artillery 15 päivää. 5 tuntia. Toiveessa 17 päivää. Kyllä me voitaisiin toi tuosta läpsästä. Katsotaan, ettei täällä nyt ole jotain muuta. Noita barakseja ja sitten toi pitäisi ehdottomasti. Mä yllätyn. Mä katsoin ensin jonkun lyhyen videopätkän siitä uudesta sotakoneesta. Mä totesin, että eihän tuo nyt oikein mistään kotosi ja ettei tuota kannata tuota workshoppia uppia, mutta siis nyt joutuu vähän perusanansa. Toi tekisi mieli kyllä lyödä tuolla vasaralla toi workshoppi uppi, mutta sitä nyt tehtiin vielä hieroja miettiä ja se ei ole tämän päivän juttu. Mutta muureja me ei saada. Lyödään toi. Se menee aika kivasti noin rahat tuo. Aamen. Sinne lähti yksi inferno. Rupee tää kore oleen aika lailla hanskas. Toi jos me saatais kerättyä seuraavat massit, niin se olisi hieno juttu. Mutta me jää odottelee todennäköisesti muutaman farmiveron vedän tänään. Tuossa on aika kiva shieldi, että se olisi kiva hassata ennen kuin menee koisimaan. Mutta. No niin, jatketaan sitä videoa. Tässä on päivä vai peräti 2 vierähtänyt siitä, kun viimeksi nauhoittelin niitä uppeja, niin nyt ollaan sitten sotahyökkäyksen parissa. Yritetään tällaista basea laanata. Katsotaan nyt näin yleisnäkymä, niin näette vähän mitä täällä on. Täällä on kaiken näköistä hauskaa. Tuo kotka on todella syvällä. Mä voisin toki lähteä täältä jostakin, mutta. Tietysti. No, mä ajattelin ensin, että Bardenia täältä. Mut tossa olisi toi säiliö ja sitten täällä ei oikein mitään sellaista. Sellaisia defuja ei ole ja sitten täällä on tää single, joka vähän pelottaa. No ei se nyt pelota, mutta silleen. Ja sitten täältä ei saisi oikein, jos täältä ajattelisi lähteä Electrodragonilla, niin täältä ei saa oikein mitään valuee. Mutta. Jos lähtisikin täältä. Ei jumalista, se menee niin hankalaksi. Kyllä me lähdetään tältä sivulta. Mä tosiaan ajattelin, että Vardenvalkkia tästä. Antaa sen putsata nämä tästä. Otetaan hyvin rauhassa. Nämä näin. Ja jos sen jotakin tuolta sisältä putsaa, niin hyvä. Electrodragon tänne. Me voitais oikeastaan se laittaa. Joo, laitetaan se tänne ja aloittaa ja sitten se tuhoaa. Toi voi olla kyllä todella paha. Mä oon ruvennut pelkään oikeasti tuota. Toi
on yllättänyt muutaman kerran jossakin hyökkäyksissä. Mutta jos ei tästä saada tarpeeksi, niin laitetaan se Pekka taas hoitamaan tota loppua. Sitten Chiantit, Wallbreaker. Pitäisi olla ihan kivuton wallbreakkaus. No ei se nyt ihan kivuton ole, mutta laitetaan rake tohon, niin se menee. Sitten mä ajattelin jumpin tähän keskelle tätä TH-ta, niin se ehkä nuolisi täältä kaiken. Mä en tiedä ylettyykö se. No mä tiputan sen snadistiin jommalle kummalle puolelle, niin se ainakin tulee tähän risteykseen sitten. Joo. Sitten sieltä tulee CC. Meillä tulee Queeni tästä sektorista, niin me saadaan sekin. Mä nyt on tätä miettinyt jonkin aikaa, että eiköhän me voitais lähteä tähän. Katsotaan, että joukot kunnos. Joukot on kunnos. Painetaan attack. Me ei tähän viitti boostia lyödä. Annetaan mennä ihan näin vaan. Laitetaan tonne toi pallo. Ja sitten elisko. Mä meinasin jäädä tuijottamaan, että mitä toi saa aikaan toi. Katokaas. Toi on niinku aivan sairaan paha toi. Sai se tiputettua sen sentään. Mut toi on ihan oikeesti sairaan paha toi. Uus hero. Se niinku vetää, no niin, no se veti ton. Laitetaan sinne yksi. Pekka putsailee vielä, niin katotaas miten tää selviää ton Kingin kanssa. Mä luulen, että se selviää ihan hyvin. Joo, se ottaa sen tosta takaviistosta. Pekka teki juuri sen, mitä haluttiin. Hienoa. Hienoa. Koitas nyt saada se Kingi alas siitä. Ei tää nyt näin vaikeeta pitänyt olla. Sitten siitä tuo Tesla. Sitten raha säilyy. Laita vähän rakee tohon, niin me saadaan pikkusen toi vauhdikkaan. Ei paljon, mutta vähän. Se sieltä, se sieltä. Ja se sieltä. Nyt sitten hetkinen rake ensi. Sitten gimut. Ice Golem, Wallbreakerit. Tuo. Nuo. Tuo, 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 poison, rage, jump, freeze ja tohon, wardenin ability, rage tonne jumpin paikkeille, sit laitetaan toi slammeri tuolta. Apua. Mä oon ihan sekasin näitten herojen kanssa. Näitä on liikaa tällaiselle vanhukselle. Mä en ehdi mitään tehdä, kun ne kaikki on häslää. Kyllä me 2 tähteä tästä saadaan. Luojan kiitos. Mennään tämän hyökkäyksen jälkeen kattoon. Mulla oli tossa aiemmassa sodassa lana. 2 tähteä tuli niin, että rima heilu. Aiemmassa sodassa oli lana. Mennään kattoon sekin vielä tähän, niin saadaan... Saadaan sellainen kiva... Kiva juttu tähän. Tää oli kyllä surkea. 53. Älä viitti. Ja tää ei ollut edes millään lailla max pass. 54. Anna mulle armoa. Mitä siellä tapahtuu? Pekka lyö seinää. Ja... Miksei se ota tota tosta? Tota... No. Se nyt halus ton singlen yrittää ottaa. Okei. Okay. 54, I'll take it. Se on ihan hyvä kakkonen. Pannaan uusi porukka sinne paistuun. Kylästä sen verran nyt taas katsotaan tätä uppijuttua, että mä löin tässä Builder Boost päälle ihan sen takia, että mulla on ihan kivasti tuolla kulta ja ellu. Ja mulla oli tää aivan täynnä ja tää sota päättyy tässä 6 tunnin kuluttua, niin mulla oli pakko saada toi Giga Inferno raksa ulos tuolta. Siinä oli, kun mä löin noin boostit päälle, niin siinä oli ehkä joku 8 tuntia, että mä olisin valuttanut täällä yli. Mutta mennään katsomaan se
yksi sotahyökki, mikä onnistui aivan älyttömän hyvin. Se oli niinku ihan ihanteellinen base. Katsotaan tästä. Ei vitti edes paussitella. No, paussitella nyt sen verran, että selitetään. Täällähän on niinku aivan järkyttävän hyvä suora kaista teholle. Ja helppo funneli. Helppo funneli. Oikeastaan mitä tästä nyt voi sanoa? Mun mielestä niin surkee base tällaisen sotaan, että oho. Tän olisi kyllä lanannut miten vaan maata pitkin, että mä nyt lanasin sen tällä omalla porukalla. Tonne oli helppo laittaa elektrodragon, mutta tuolla oli toi säili ja se jäi tohon raastaan pitkäksi aikaa ja sai kaiken tuolta takaa ilman, että se ei lähtenyt minkään devun hakattavaksi toisin sanoen tonne taakse. Ja sitten se otti vielä ton säiliön, mikä jäi tuohon vähän keskelle. Nyt rupeaa ensimmäinen arsutorni sieltä vähän nuolen ton dragonin häntää, mutta funneli on jo aivan älyttömän hyvä tuo toisella puolella. Nyt ei enää toi Vardeni, kun tekee tosta vähän pientä jälkeen. Eli ton dragoni kuoli. Sitten vähän odoteltiin, että tää Vardeni saa tosta ja sitten tiputettiin hyvä ennakkorage sinne ja mä oon ruvennut käyttää tuota ennakkoragea, toi mä tykkään, että se niinku vähentää vähän tätä sähläystä tossa. Et siinä voisi tiputtaa joukot ensin ja sitten rage, mutta se on sellaista sähellystä. Sitten vaan ihan suora väylä. Kukaan ei mene ulos. Ainut mitä tossa nyt tapahtui, niin noi wallbreakerit löi tonne reunoille noin reijät, mikä oli kyllä ihan hyvä sinänsä, että siellä oli toi kotka ja noisi noi bowlerit sen ottanut. Mut niinku ihan siis täydellisesti meni kaikki spellit, Vardenin abilityt, tuossa lämmeri hääräs tuolla laidas, poisti kaikki defut ainakin, jos jostakin syystä ei saada rikki niitä, mut sinne meni queeni putsaileen, että se ei edes jäänyt noi defut, tai toi muut rakennukset ei jäänyt tonne, että queeni hoiti sen alalaidan ja tää oli niinku tässä vaiheessa jo taputeltu. Tää oli niinku niin yli juoksu kuin ollaan voi. Mun mielestä huono base. Todella huono base. Se olisi vähän ehkä ollut parempi, jos siinä olisi ollut no väliseinät tonne keskustaan. Niin se olisi pikkusen joutunut ehkä jumppia heittämään tonne, mutta mä tiedän, ei tällaiset laatikkobaset oikein tahdo toimia. Ei oikein tahdo toimia tällaisissa liigoissa, että niinku näkyy, niin siellä on Ice Golemi, siellä on kaksi Pekkaa, siellä on Vardeni, Queenin ability vielä ja hiilereitä kasa ja siellä on yksi tykki enää. Tää oli niin käsittämätön ylijuoksu tähän baseen, että oli tuolla oli näköjään iso pommikeskittymä, että mä valitsin näköjään oikein suunnan tulla tänne. Et siinä olisi voinut käydä vähän huonosti noiden pommienkaan, mutta enpä usko. Sellainen. Jatketaan harjoittelemia. Mä joudun nyt valitettavasti tekemään niin, että te ette näe. No, katsotaan. Mä tutkin tän, että näetkö te tän upin tästä, mitä mä tällä Giga Inferno Raksalla teen. Mut joo, jatketaan harjoittelemia. Se on moro hetkeksi.